Mikä parasta Jukolan viestissä? Aivan mieletön tunnelma kesäyössä. Mikä on parasta ensi vuoden Lounajukolassa? Aivan mielettävän hyvä tunnelma kesäyössä, aivan mielettömän hyvin järjestetyssä kilpailussa. Mikin muisto sen Jukola muistosi tai kokemuksesi? Vimpeli Jukola Lakeaharju toiseksi viimeisellä rastilla ensimmäisenä. Jukolan viestin voitto on sen kaikkien suunnistajien unelma. Kerropa, miltä se mahdollisesti tuntuisi voittaa Jukolan viesti? Siihen ei sanat riitä. Se on jotain suurempaa, joo. Onko voittaminen tärkeintä? Ei, mutta on se tärkeintä.